Suomen tuleva ekstaasi valmistetaan pääosin saksalaisissa ja hollantilaisissa huumelaboratorioissa. Nyt myös Viro on noussut yhdeksi valmistusmaaksi. Maan huumepoliisi on paljastanut jo 4 amfetamiinilabraa. Virosta salakuljetettuja ekstaasitabletteja, joita on takavarikoitu Suomessa, tai lähinnä Helsingissä pääkaupunkiseudulla, niin tällaisia vastaavanlaisia pillereitä, vastaavanlaisella logolla varustettuja, ei ole löytynyt mistään muusta Pohjoismaasta kuin Suomesta. Tallinnassa yksi ekstaasitabletti maksaa 16-30 markkaan. Helsingissä sama Esso maksaa kadulla jopa 120 markkaa. Kysyntää riittää. Suomessa selvitetyistä huumerikoksista yli puolet on virolaisten tekemiä. Me pystytään selvittämään se, että ketkä on nämä virolaiset henkilöt, jotka on näiden juttujen takana. Ja se on totta, että viime vuosina niin suurin ongelma on ollut se, että saadaan ne jutut tutkintaan yhtä aikaa. Et kun me otetaan täällä Suomessa kiinni näitä salakuljettajia ja isoja tukkukauppiaita, niin olisi erittäin hyvä saada nämä päätekijät kiinni Virossa samaan aikaan. Mitä muuta mun pitäisi tehdä kuin tanssia? Ai nussia. Ei siellä pahemmin mennä iskemään naisia. Vähemmän kuin muualla. Homma pyörii ihan itsensä ympärillä. Ihmiset ei ole kiinnostuneita yhden illan jutuista. Rave-kulttuuri sai alkunsa New Yorkin mustien ja homojen keskuudessa 1970-luvulla. Salaisissa klubeissa tanssittiin LSD:n, kokaiinin ja ekstaasin voimin aamuun asti. Lisäpotkua antoivat tietokoneiden avulla uutta musiikkia luoneet diskjokit. Jenkeistä rave kulkeutui Ibizan lomasaaren kautta Englantiin, jossa siitä tuli maan kaikkien aikojen suurin nuorisokulttuurinen ilmiö. Varovaiset arviot sanovat, että Isossa Britanniassa yli 1 000 000 reivaajaa ottaa ekstaasia joka viikonloppu. Suomeen rave saapui 10 vuotta sitten. Tietokone-nörtistä tuli diskjoki ja DJ:stä bailujen seremoniamestari. No, englantilaisessa rave-kulttuurissa musiikin tehtävän on sanottu palvelevan myös ekstaasikokemusta, eli DJ:n setit muistuttavat matkaa kohti ekstaasin vaikutuksen huippukohtaa. Onko Suomessa näin? Mä en tiedä ensinnäkään, onko toi nyt ihan... DJ:n työ on oikeastaan aina jotenkin mun mielestä tasapainoisesti sekä opettaa että tyydyttää yleisöä. Se on hyvä DJ. Ja sit se on aina yleisöstä kiinni, että minkälainen yleisö on. Jos on yleisö, joka on nauttinut paljon huumeita, en nyt tiedä missä se nyt olisikaan, niin ehkä hän rakentaa sit sellaisen setin, että nyt nämä nauttii tästä. Myös suomalainen mielipide yhdistää reivit ja ekstaasin. Juhlien järjestäjät tietävät ongelman ja he ovat aloittaneetkin yhteistyön poliisin kanssa. Kevään iskussa Helsingin kaapelitehtaalla poliisi pidätti satojen reivaajien joukosta 20 henkilöä epäiltynä huumausainerikoksesta. Miksi te teette yhteistyötä poliisin kanssa? No oikeastaan tällaisissa isoissa tapahtumissa niin se on vähän pakko, koska tuolla on niin paljon erilaista porukkaa. Tässä tapahtumassa on esimerkiksi isot festivaalit. Ja näin, niin ei oikein tietää, että ketä on tulossa. Ja muutenkin, kun odottaa tuhansia ihmisiä, niin se menee jo vähän enemmän sen tuttavapiirin ulkopuolelle, ja mitä niin kuin yleensä pienemmissä tapahtumissa on 400-500 ihmisen tapahtumissa. Nykyään Suomestakin reivaajia löytyy jo kylästä kuin kylästä. Niin myös Raumalla reivataan. No, rave-juhlat ovat puolessa välissä, 1,5 päivää juhlittu. Kuinka paljon on löytynyt ekstaasia? No, muutamia on tänään, muutamia juttuja, mutta me panostetaan nyt vasta sitten huomiseen iltaan enempi, että meillä on muutama kaveri sisällä tuolla ja tänään on otettu 3-4 kaveri kiinni ekstaasista. Alkoholi anniskelupaikoissa ei niistä koskaan. Niissä on ärsyttäviä ihmisiä. Hokevat koko ajan samaa. Rock and roll. Alkoholilla on huono maine noissa piireissä. Sitä hajua ei oikein siedetä.
Mikäs juoma tekee parhaiten kauppansa? Lähdevesi. Ja energiajuomat totta kai. Mikä siinä, ettei talia käy kaupaksi? En osaa sanoa siihen vastausta. Erikoinen paikka. Erittäin erikoinen. Ulkomailla rave-kulttuuri luokitellaan radikaaliksi vastakulttuuriksi, joka ei kuitenkaan puutu talouden rakenteisiin, luokkajakoon tai tuloeroihin. Reivaajat pohtivat sen sijaan elämän tarkoitusta, olemisen ydintä ja ihmisen paikkaa ekosysteemissä. Suomalaisessa rave-kulttuurissa sen sijaan pääasia tuntuu olevan mielihyvän ja uusien elämysten hakeminen. Paljon parjattu rave-juhlia voisi olla vaikkapa henkisempi vastine urheiluruuduissa ihailluille extreme-lajin harrastajille. Näissä huumausaineasioissa niin pätee sama laki riippumatta mistä huumausaineista on kysymys. Että tää on liiketoimintaa puhtaasti ja jos sä jäät velkaa ekstasin maksamisesta, niin se on aivan varma, että tämä rikollisjoukko lähettää semmoiset ihmiset hakemaan niitä rahoja, että kyllä ensimmäiseksi tulee mieleen, että maksaa velkansa. Ekstaasi voidaan luokitella psykedeeliseksi päihteeksi. Se muuttaa käyttäjänsä aistimaailman ja todellisuuden radikaalisti. Käyttöön liittyy voimakas hyvän olon tunne sekä lisääntynyt suorituskyky. Hengenvaaralliseksi huumeeksi ekstaasi muuttuu, kun bailaaminen venyy pitkälle aamuun. Nestehukka voi aiheuttaa kehon kuivumisen ja samalla kehon lämpötila voi nousta jopa 43 asteeseen. Ei päihteet aiheuta ongelmia. Jos ongelmia tulee, ne on siellä ihmisellä jo valmiiksi. Minkä me sille voidaan, jos lähiöluuserilla lähtee mopo käsistä aineiden kanssa? Ekstaasin käyttäjät vakuuttavat, että ekstaasi on vain irtiotto arjesta. Se ei aiheuta riippuvuutta. Mitä sanot? Kyllä ekstaasi aiheuttaa riippuvuutta. Kyllä se tekee sen sekä ihmisillä että myöskin koe-eläinmalleissa, joissa tutkitaan riippuvuutta, niin ihan luonteenomaiset vaikutukset saa aikaan. Minkälainen, kuinka kova tämä riippuvuus on? No, riippuvuus ei ole niin kova kuin esimerkiksi olisi jollain heroinilla tai morfiinilla, mutta kyllä se ihan samaa luokkaa kuin amfetamiiniriippuvuuskin. Eli toisin sanoen ihan selvä riippuvuus. Uusimman amerikkalaistutkimuksen mukaan ekstaasin lyhyestäkin käytöstä voi jäädä pysyviä vaurioita aivoihin. Tutkijat väittävät, että huume tuhoaa aivoissa erityisesti aivosolujen yhteyksistä huolehtivaa serotoniini-nimistä välittäjäainetta. Nyt jo 80-luvun alusta niin tiedettiin ekstaasista niin paljon, että eläinkokeissa se aiheutti selvää hermotuhoa näihin serotonergisiin hermosäikeisiin aivoissa. Ja nyt sitten onkin esiintynyt tässä muutaman 3-4 viimeisen vuoden aikana niin tieteellisessä kirjallisuudessa artikkeleita, jotka osoittaa ihan selvästi, että myös ihmisellä varsin lyhytaikainenkin muutaman viikon kestävä ekstaasin käyttö niin saattaa jättää pysyvät jäljet aivoihin. Mitenkä tämä näkyy sitten käyttäjän arkipäiväisessä elämässä? Pahimmillaan ne saattaa olla esimerkiksi paranoidisia psykooseja, jotain jatkuvaa masennusta, paniikkihäiriöitä ja niin edespäin. Mutta esimerkiksi semmoisia selviä liikuntakyvyn häiriöitä ei ole todettu ekstaasin jälkeen. Ekstaasin lisäksi Suomeen on rantautunut muitakin muotihuumeita. DMT, lempinimeltä bisnesmiehen lounas, harhoja aiheuttava Erox ja vaarallisin myrkytystiloja aiheuttava Gamma. Nämä ekstasilöydökset sinällänsä, niin ne on puhtaasti sitä, että ihmiset kantaa niitä kovin paljon mukanaan. Esimerkiksi heroinisti ei niin paljon kanna huumausainetta koko aikaa taskuissaan, mutta tämä ekstasi on sellainen huumausaine, että koska se useimmille käyttäjille pistää heihin liikettä, niin nuorilla esimerkiksi kun juhlitaan ja näin poispäin, niin ekstaseja on mukana sen takia, että saadaan siihen juhlaan vauhtia lisää.
No, oletteko törmänneet sellaiseen asiaan, että uusmediafirmat ja ekstaasi olisivat jotenkin erityisesti kulkisivat käsi kädessä? En oikeastaan näinkään voi sanoa, mutta se mikä on mielenkiintoista tämän ekstasin osalta, niin on se, että hyvin moni nuori, joka on mennyt työelämään ja käyttää ekstasia, niin hänellä on työpaikka. Ja se on jo taas uusi piirre tässä meidän niin kuin huumerikollisuudessa, että nyt meillä on työelämään astunut ihmisiä, joilla on jo kenties monen vuoden huumaansaaneiden käyttökokemus takana. Valtiotieteen ylioppilas Pauliina Seppälä kirjoittaa pro gradu työssään Laittomat päihteet ja rave-kulttuuri, että raveissä matsomies on out ja tietokonenörtti in. Kyllä se on tosi paljon tietokoneporukkaa, jotka tekee nettiä ja kieli ja niin kuin tietokone juttuja, mutta ne ei ole kyllä tällä vuosituhannella. No kyllä siellä on aika paljon graafisia suunnittelijoita, muotialan ihmisiä, sanotaanko trendikkäitä ihmisiä. Pauliina Seppälä jatkaa gradussaan. Reiveihin kuuluva päihdekulttuuri on osa globalisoituvaa tietoyhteiskuntaa. Se symbolisoi halua vapautua kansallisvaltion ja valtakulttuurin otteesta ja yhteisvastuuta korostavasta hyvinvointivaltiosta. Kuuluvatko teidän työntekijänne johonkin liittoon? Ei kuulu liittoon. Mun ymmärtääkseni juuri kukaan. Kyllä täällä toimitaan ihan tavallaan liitto vapaasti. Näin koki 22-vuotias visualisti runsaan vuoden työputkensa uusmediafirmassa. Ylityötunteja ei laskettu ja liksa oli noin 7000 markkaa kuussa. Uusmedia on teknoa. Se imee kaiken uuden. Mikä on vanhaa, on perseestä. Ekstaasia käytettiin klubeissa ja kaiken näköisissä edustustilaisuuksissa. Piti olla puhelias ja innostunut. Kännissä ei oltu, se häiritsee. Siinä jää ikään kuin koukkuun kaikkeen uuteen. Pyysimme kahdelta johtavalta uusmediafirmalta huumetesteihin ja työntekijöiden mahdolliseen huumeiden käyttöön liittyvää haastattelua. Toinen firmoista suostui, toinen ei. Rave, uusmedia ja ekstaasi yhdistetään monessa paikassa samaan. Oletteko törmänneet tällaiseen ongelmaan täällä? Ei millään tavalla. Meillä ei ollut mitään huumeongelmia tämän vajan 3 vuoden aikana, kun yritys on toiminut. Me mentiin ulkomaille työporukalla ja sielläkin pomo kysyi multa, että otatko ekstaasia? Uusmediakurut kokevat aika paljon high-asioita. Heillä on suhteita pintaliitoon. Se on sellaista egoilua ekstaasia kokaiinin avulla. Eduskunta käsittelee parhaillaan lakia yksityisyyden suojasta työelämässä. Lakiesitys vaatii, että työnantajalla pitää olla painavat syyt, jotta työntekijälle voidaan tehdä huumetesti. Perinteisen median puolella esimerkiksi Sanoma Oy on ilmoittanut aloittavansa uusien työntekijöiden testaamisen. Olisiko mielestäsi huumetestit täällä tarpeellisia? Me ollaan asia tietysti mietitty, kun se on ollut yleisesti keskustelussa nyt viime aikoina. Tällä hetkellä me ei nähdä niitä tarpeellisena johtuen siitä, että meillä ei ole ollut minkälaista ongelmaa asian ympärillä. Ja sitten toisaalta lainsäädäntö ja käytännöt noin kaiken kaikkiaan Suomessa on vielä hyvin keskeneräiset. Että yksi, niin kuin tässäkin mä palaan siihen, että yksilön suoja ja kunnioittaminen on meidän yksi tärkeimpiä niin kuin arvoja. Kyllä mä sanoisin näin, että nämä huumausaineet, mitä meillä täällä Suomessa on markkinoilla, niin pääsääntöisesti ne on erittäin voimakkaita vaikutukseltaan. Eli huumepiirit puhuvat, että laatu on korkeatasoista. Sellaista ekstaasia on hyvin paljon liikkeellä, että täyttää tavallaan näiden käyttäjien kriteerit, että vaikutus on hyvä ja saa liikettä aikaiseksi. Kurvin huumepoliklinikalla Munkkisaaressa asiakaskunta nuorenee jatkuvasti. Vielä 2 vuotta sitten kävijöistä vain 25% oli alle 18-vuotiaita. Tämän vuoden ensimmäisen vuosipuolikkaan runsaasta 1000 avuntarvitsijasta peräti 36% oli vielä lasten kirjoissa. Voi sanoa, että alle 25-vuotiaista meidän asiakkaista niin 3/4 käyttää ekstasia jonkun muun yleensä stimulantin rinnalla. Kuinka paljon ekstaasin takia tänne huumepolille tulleista nuorista on reivaajia?
se kokemuksellinen tieto, mikä meille on tullut, on se, että yhä, tavoittaa yhä laajemmat nuorisopiirit. Ja että myöskin nuoret, jotka eivät käy reivipileissä, käyttävät yhä kasvavasti ekstaasia. Eli ekstaasia ei enää voi leimata pelkästään reivaajien ammattitaudiksi? Ei. Suomalaiset kannabistutkijat ovat soveltaneet tutkimuksiensa selittelyssä maailmankuulun ajattelijan Pierre Bourdieun kenttäteoriaa. Sen mukaan huumekokemukset ovat aluksi pääomaa, jonka avulla juhlijat pääsevät ryhmään ja saavuttavat statusta. Pikemminkin tuntuu siltä, että tällä hetkellä ekstaasi voisi olla tämmöinen nuorten trendihuume laajemminkin ottaen. Että siinä mielessä tietenkin myös on kysymys statuksesta. Että käyttö on niin paljon laajentunut ja tuntuu olevan aika muodikasta käyttää ekstaasia. Eräässä lehtihaastattelussa Helsingin ykkösravintolan ravintolapäällikkö sanoo, että heillä kivenäisvesien myynti on noussut käsittämättömiin mittoihin. Mitä tämä sinun mielestäsi osoittaa? Suoraa johtopäätöstä toki on vaikea tehdä, mutta meidän asiakkaiden kertomusten perusteella on kyllä nähtävissä se, että ekstaasin käyttö on laajentunut seurusteluravintoloihin ja muihinkin ravintolamuotoihin. Eli käytännössä tilanne voi olla se, että asiakas käyttää ekstaasitabletteja ravintolaillan aikana ja juo sitten siinä ehkä olutta tai kivennäisvettä tai jotain muuta juomaa. What do you think about Finnish rave party? Kun psykologit ja sosiologit selittävät nuorison häiriökäyttäytymistä muun muassa itsenäistymispyrkimyksillä, niin uusi neurobiologinen tutkimus osoittaa, että ihmisaivot ovat valmiit vasta 25-vuotiaana. Sitä ennen nuorten käyttäytymistä ohjaa järjen sijasta tunteet. Ekstaasin avulla olen purkanut lapsuudessani ollutta traumaa. MDMA on parantanut mun elämäni täysin. Mä oon muuttunut sulkeutuneesta nörtistä sosiaaliseksi ryhmäihmiseksi. Nuoret kertovat, että ekstaasi antaa voimantunnetta ja tämmöistä fyysistä voimantunnetta, mutta myös henkistä siinä mielessä, että tulee hyvin itsetuntoinen olo ja voimakas olo. Ja että jaksaa fyysisesti juhlia ja valvoa pitkään. Että nämä on näitä myönteisiä vaikutuksia, mitä nuoret ovat kertoneet. Entä kielteisiä? Erityisen merkittävää on näiden ekstaasin käyttäjien kertomuksessa ollut tämä kuvaus, jossa he kertovat sitä, miten kokevat ekstaasin syövän pään tyhjäksi. Tämä on, jos näin voi sanoa, että tämä on ollut se vertauskuva, että tämmöinen tyhjyyden tunne. Kyllä se huumaansaaneiden käyttö, niin sehän kuuluu tavallaan tämän huumerikollisuuden tämmöiseen kivijalkaan, että jos ei ihmiset käytä huumausaineita, niin jollei niillä ole kysyntää, niin ei myöskään ole tätä tarjontaa, ei ole salakuljetusta, ei ole koko tätä systeemiä, että se peruskysymys on se, että kyllä huumausaineiden käyttö on syytä pitää rangaistavana. Huumeiden käytön yleistyminen nuorten keskuudessa näkyy selvästi myös Helsingin yliopiston oikeuslääketieteen laitoksella. Kun täällä 5 vuotta sitten huumeita löydettiin 74 ruumiista, viime vuonna 139, ja tänä vuonna vauhti vain kiihtyy. Kuinka paljon ekstaasia on löytynyt? No, sitä ei löydy kovin paljon, että meillä on ehkä sellainen alle 10 tapausta vuodessa, missä on löydetty ekstasia ja ekstasi on vähän poikkeava huume verrattuna nyt tähän klassiseen amfetamiiniin ja tyypillisesti opiaatteihin. Se on poikkeava. No mikä näissä ekstasikuolemissa, mikä on ollut syy? Itse no, huume vai itse, joku muu? Itse asiassa ne on olleet sivulöydöksiä, eli näissä tapauksissa on ollut amfetamiinia enemmän ja sitten ekstasia on ollut siellä vähän joukossa. Et meillä ei ole yhtään sellaista tapausta, jossa olisi pelkästään ekstasiin kuollut. No minkälaisista kropista näitä ekstaasijämiä on löytynyt? No kyllähän nuorta väkeä on ja meillähän on 80%, yli 80% on miehiä ja noin 20% on naisia. Joten tämä on tyypillisesti nuorten miesten löydös.
Ikävä totuus on, että kaikki loppuu aikanaan, mutta kun nipsu alkaa laskea, kannattaa ottaa 5 milliä gammaa olon kohentamiseksi. Se on parhaimmillaan yhtä hyvää kuin uudet essinousut. Et viimeinen tällainen uusi huume, mikä Suomen markkinoilla on tullut, niin on ollut tämä gamma, hydroksibutyraatti. No onko näitä gammatapauksia, onko niitä löytynyt? Kyllä niitä on löytynyt. Meillä on 4-5 vainajassa on löydetty gammahydroksibutyraattia. Ja sitten me teemme myöskin sairaaloille ja hoitolaitoksille tällaisia huumausainevarmistustestejä, ja niissä on muutaman kerran löytynyt. Se on vähän niin kuin ekstasin tapaan, sen käyttötarkoitus on toinen ja käyttötapa on toinen kuin näiden klassisten huumausaineiden, joten ei ole odotettavissakaan, että siihen nyt hirveästi kuoltaisi, mutta silti se voi olla vakava yhteiskunnallinen ongelma. Etenkin pääkaupunkiseudulla tulisi panostaa siihen, että huumepoliisi olisi kadulla. Esimerkiksi me puhutaan ekstaasista, niin ekstaasin katukauppiaat ja nämä ensikokeilijat, he törmää semmoisissa olosuhteissa tuolla, että siellä ei poliisi ja lähinnä huumepoliisi ei näyttele mitään roolia. Eli huumausaineiden myynti ja huumausaineiden osto on täysin riskitöntä. Raumalla kello on 8:00 ja 3-päiväiset reivit on reivattu. Tärkeintä oikeastaan meille, että tässä koko haastattelussa, tässä koko ohjelmassa, että ei vaan leimata tätä kulttuuria sellaiseksi, mitä sitä on niin kuin leimattu isossa tässä mediassa. Että voi perehtyä asioihin vähän enemmän ja kysellä ihmisiltä, jotka on ehkä kokenut enemmän ja ollut vieressä ja ehkä luottaa vähän enemmän niin kuin nuorisoon myöskin. Että ehkä ne tietääkin, mitä he tekevät.